Hei, hyvää huomenta teille kaikille, hyvät lasten, nuorten ja perheiden palveluiden muutostyön tekijät. Lämpimästi tervetuloa viettämään yhdessä tätä kaksipäiväistä LAPE-muutosohjelman konferenssia. Minun nimeni on Kirsi Heikkel, toimin täällä tänään puheenjohtajana. On suuri ilo saada olla teidän kanssanne. LAPE-hankekausi päättyy maakunnissa, kuten hyvin tiedätte, ja tänään ja huomenna me saamme laajan katsauksen siitä, että missä LAPE-muutostyö on menossa tällä hetkellä, mikä on se kokonaiskuva, missä mennään kansallisesti, missä mennään eri maakunnissa. Ja LAPE-muutostyöhän jatkuu, ja me saamme myös paljon tietoa tänään ja huomenna siitä, että mitä tämän pitkäjänteisen muutostyön eteen tehdään sitten tämän hankkeen jälkeen. Joten hienoa, että olette täällä koolla. Paljon keskusteluita ja esityksiä on luvassa näinä molempina päivinä. Mutta pitemmittä puheitta, kun on paljon esityksiä ja puhujia, niin aikataulukin on meillä jonkinmoinen. Ja nyt ehdotan, että toivotetaan isojen aplodien kera paikalle tänne lavalle hankejohtaja Maria-Kaisa Aula. Huomenta. Hyvää huomenta. Ja täällä on Maria-Kaisa sinulla varmasti paljon tuttuja paikalla. On paljon niitä, joiden kanssa nämä muutamat vuodet olette tehneet tiiviisti ja kovasti töitä ja sitkeästi. Ja tämä LAPE-muutostyö on sinulle myös itsellesi ollut todella tärkeä työ. Niin olisi mukava kuulla, että miltä nyt tuntuu, kun ollaan niin kuin yhden osan päättymistä tässä myös voi sanoa juhlimassa. Joo, on tavallaan välitilinpäätöksessä ollaan, jos ajatellaan LAPEen muutosta. Oikeastaan tämä on ensinnäkin mä oon äärettömän kiitollinen siitä, että niin monet ihmiset, toimijat kunnista, tulevista maakunnista, järjestöistä, seurakunnista, yrityksistä on nimenomaan halunneet tehdä yhdessä ja sitä lasten ja nuorten hyvää arkea, että meillähän on ollut semmoinen, voisi sanoa, että think big, act small toimintamalli tässä LAPEssa, että meillä on ollut tosi iso merkityksellinen tavoite, joka lähtee ihan lapsen ihmisoikeuksista, lapsen hyvästä elämästä ja sitten koitettu löytää niitä tärkeitä pieniä muutoksia, jotka näyttäisi päättäjille ja johtajille ja muillekin, että tässä on järkeä ja minusta me ollaan tässä kyllä onnistuttu, että kiitos siitä teille ihan joka ikiselle. Ja sitten minusta tuntuu, että kun sä sanoit tuossa, että tämä on ollut mulle tosi tärkeää, niin on kyllä tosiaan ollutkin niin kuin oikein niin kuin sydämestä tärkeää, mutta mulla on tullut sellainen fiilis, että aika monelle muullekin niin semmoinen sydämen asia, että en ole tässä ainut, että me ollaan tehty tätä muutenkin kuin niin sanotusti viran puolesta. Ja se on kyllä myöskin tosi iso kiitollisuuden aihe. Ja toinen fiilis on semmoinen innostuneisuus. Ja mä oon innostunut siitä, että mä näen tässä LAPEssa semmoista potentiaalia, että kun nyt puhutaan kaikkialla, että miten niitä siiloja puretaan ja niin kuin päästään yli tämmöisten hallinnon alan rakenteiden ja saadaan se ihminen keskiöön ja meillä lapsikeskiöön, niin minusta tuntuu, että meillä tässä LAPE-työssä on semmoista potentiaalia niin kuin näyttää laajemminkin julkiselle hallinnolle, että mitenkö lasten, nuorten, perheiden, se voisi olla palaan niin kuin muurinmurtajana myöskin siihen, että miten työikäisten tai ikäihmisten palveluissa ja niin kuin tehdään heidän hyvää arkea. Että mä näen siinä semmoista tosi isoa mahdollisuutta. Niin varmasti, kuulostaa kyllä ihan tämmöisen tavallisen kansalaisen silmiin, kun on nyt tutustunut, mitä kaikkea olette tehnyt, niin kyllä sanon vaan suuren kiitollisuuden siinä, että mitä kaikkea hyvää tällä onkaan saatu aikaan, kun on laitettu lapset, perheet ja nuoret tämmöiseen oikein kärkihankkeen kohteeksi. Mutta Maria-Kaisa, tämä sinun otsikkosi, ole itse se muutos, jonka haluat nähdä, niin mitä sinä tarkoitat tällä? Tarkoitan sitä, että oikeastaan tämmöisessä, kun ollaan oltu niin kuin sydämellä mukana tässä LAPE-liikkeessä ja varmasti jatkossakin ollaan, niin siinähän koko ajan ihminenkin muuttuu. Opitaan uutta ja on niin kuin jännä sitten miettiä varmaan jokaisen teidänkin sitä, että no miten itse olen muuttunut, miten se on uudistanut
niin kuin minun näkemystä siitä, että miten tehdään lasten hyvää elämää, miten toimitaan yhdessä. Mutta sitten toisaalta siinä on myöskin taustalla semmoinen vähän niin kuin lapea teoreettinen näkökulma, että mehän ollaan koko ajan lähdetty sitä lasten hyvää arkea tekemään sillä tavalla, että siinä tarvitaan sekä rakenteiden muutoksia että ihmisten muutoksia. Et kumpikaan niistä ei niin kuin yksistään riitä. Et ollaan tehty näitä palvelukokonaisuuksia, koottu palveluita yhteen, mutta samalla niin kuin hyvin isona asiana ollut se ihmisten muuttuminen, eli se toimintakulttuurin muutos ja uudistuminen sieltä sisältäpäin, että mikä on meidän käsitys lapsesta, mikä on se eettinen perusta, millä me tehdään työtä, miten me suhtaudutaan toisiin ammattilaisiin, luotetaanko me toisen hallinnonalan ihmisten työhön, miten me kohdataan lapset ja nuoret, miten niin kuin toimitaan ihmiseltä ihmiselle. Niin siinä muutoksessahan me ollaan kaikki niitä tekijöitä ja me pystytään sitä tekemään oman työmme puitteissa niin kuin tiettyyn rajaan asti ilman mitään viranomaisten määräyksiäkään. Mutta toki sitten meidän se iso haaste on sitten sitouttaa erilaiset johtajat ja päättäjät siihen, että tämä muutos jatkuu. Mutta sillä tavalla, niin kuin mä sanoin, että mä olen niin vakuuttunut, että on niin monta, joka on kokenut tämän merkitykselliseksi, tämän työn, että se muutos kyllä etenee nimenomaan sieltä ihmisten niin kuin omasta kokemuksesta lähtien. Usein kuvataan, että muutos on aina semmoinen matka, niin mitä sinä kuvaisit tämän LAPEn muutostyön matkaa? Tämä on ollut hyvin oppiva matka. Että tämä ei ole sillä lailla mennyt niin kuin joku juna, että tässä on meillä asema. Tavallaan se iso asema on meillä ollut valmiina, se think big, mutta tavallaan sitten, että kuinka me sinne mennään, niin ollaan oltu valmiita säätämään ja oppimaan. Ja toisaalta se oppiminen myöskin niin kuin eri alueilta, ei vain sillä, että niin kuin täällä kansallisella tasolla opitaan, vaan niin kuin eri alueilla ja maakunnissa pystytty vertailemaan sitä toisten tekemistä. Että kyllä mä se oppimisen pitäisin tässä tärkeimpänä juttuna. No tästä kovasta työstä, mitä te kaikki olette tehneet, niin siitä on koottu video. Voitaisiin katsoa se ja jatkaa sitten keskustelua vielä hetken verran. Lasten ja perheiden arki on mielettömän iso kokonaisuus. Perheiden kannalta ei ole olemassa hallinnon alan rajoja tai moniammatillisia toimijoita. On vaan kokemus siitä, että meitä autetaan, että me kelpaamme, että me riitämme. Tätä kokemusta varten syntyi lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma. Joskus kyse on ihan todella simppeleistä asioista, kuten entä jos tehtäisiin vähän enemmän yhteistyötä. Välitetään paremmin tietoa neuvoloiden ja päiväkotien tai sote-palvelujen lastensuojelukoulun välillä, niin me voidaan saada paljon parempia tuloksia ja auttaa ajoissa. Koulutettu koko henkilöstö tietynlaiseen tämmöiseen varhaiseen puuttumiseen, kun osataan ottaa asiat puheeksi jo siinä vaiheessa, ennen kuin lapset alkaa oirehtimaan tai muuta, kun nähdään, että perheellä on vaikka joku ongelma ja sitten siihen rakennetaan oma turvaverkko ympärille, niin ollaan saatu hyviä tuloksia sillä. Pitää löytää niitä ratkaisuja, jossa yksikään perhe ei putoa palvelujen kummallisen siirtymäkohdan väliin, vaan että se niin kuin perhe saisi jeesiä silloin, kun se tarvii sitä. Eri hallinnon aloilta tulevat ihmiset, jotka joskus puhuvat vähän niin kuin omaa kieltäänkin, ovat jakaneet kokemuksia keskenään ja ymmärtävät ehkä paremmin, miten muut hallinnon alat toimivat. Se muodostaa hyvän perustan yhteistyön jatkamiselle. Osana LAPE-ohjelmaa me ollaan tehty oikeita asioita. Ja se yksi asia, mikä niin kuin ihan konkreettisesti näkyy tällä hetkellä perheiden elämässä, on tämmöinen perhekeskusten perustaminen ympäri Suomea eri maakuntiin. Ja se ajatus on se, että monia eri perheiden palveluita kootaan yhteen saman katon alle. Eli siinä kohtaa, kun vaikka pienen lapsen kanssa käydään neuvolassa, niin se neuvola voi olla osa sitä perhekeskusta ja sitten siellä on sosiaalityöntekijöitä duunissa ja sitten lisätään se, että siellä on järjestöille kokoontumistiloja. Kun ihmiset eri syistä käy siellä tiloissa jo, niin sitten on matalampi kynnys tulla sinne siinä kohtaa, kun tarvii oikeasti apua. Niissä on olennaista se, että lapset, nuoret ja perheet saavat sen avun. Ja toissijaista on lopulta se, että mikä organisaatio sen pystyy järjestämään. Tällä LAPE-ohjelmalla on tosi hienot tavoitteet ja toivon, että ne kyllä toteutuu, että saadaan aikaisin sitä apua sinne, missä sitä tarvitaan. Ja
varmaan se vaatii ammattilaisilta ennen kaikkea niin kuin kuuntelemista. Tämä on myös tuonut sellaista tsemppiä ja voimaa, että tietää, että oikeasti on paljon ihmisiä, jotka haluaa samaa, että ne lapset voi hyvin ja lapsia kuunnella. On osoittautunut, että hallituskausi on onnettoman lyhyt aika perusteellisten muutosten tekemiseksi. Niitä ratkaisuja, joita on keksitty tämän LAPE-ohjelman myötä, niin niitä täytyy jatkaa sitten seuraavien hallituskausien aikana. On iso askel, että me päästään niin sanotusti saman pöydän ääreen. Ja pelkästään se minusta luo edellytykset tämän monialaisen tukemisen parantamiselle ja kehittämiselle. Kuitenkin puhutaan yhteisestä lapsista ja nuoresta ja perheestä, niin kyllä sitä niin kuin yhteistyötä ja kumppanuutta, voi sanoa yhteistä työtä, pitää niin kuin tehdä. Ja se pitää olla ihan kautta maan, jokaisen kunnan ja jokaisen maakunnan alueella. Tärkein tavoite on, että me saataisiin päättäjät ja johtajat hoksaamaan se, mitä paremmin he toimii yli rajojen, näkee lapset ja nuoret kokonaisina ihmisinä, sitä paremman tuen ja palvelun he saa aikaan niille lapsille ja nuorille, mutta samalla he myöskin säästää veronmaksajien varoja, koska silloin saadaan ne perheille ne tuet oikeaan aikaan, eikä ongelmat kasaudu. Keskustelu lapsuudesta ja teot lasten ja nuorten hyvinvoinnin puolesta ei kuulu vaan sote-ammattilaisille, päiväkoteihin ja kouluihin, vaan se on Suomen kokoinen kysymys ja meidän maan ehkä tärkein tulevaisuuskysymys. Olipa se hyvin sanottu. Ja täytyy myös sanoa, että eihän ihmisten elämät mene mitenkään hallituskausittain. Ja niinpä onkin hyvä tänään sinä kerrot päivän päätteeksi, että miten tämä kova työ jatkuu. Mutta tänään ja huomenna siis käydään yhdessä näitä tuloksia läpi, kuullaan missä vaiheessa eri toimet ovat. Niin mitä sinä itse odotat näiltä kahdelta päivältä? No entistä avarampaa ymmärrystä ja tietoista, että mitä kaikkea on tapahtunut, mikä kaikki on muuttunut, koska meillä on niin valtava tämä kokonaisuus, että kaikista LAPE-konferensseista ja tilaisuuksista aina saa uutta. Ja myöskin semmoisia oivalluksia odotan. Ja tietenkin ihan niin kuin mukavia kohtaamisia. Tässä on LAPE, mikä tämä olisi, LAPE-liike. Tässä on tosi mukavia ihmisiä, kivaa kahvitella ja muuta, vaihtaa kuulumisia. Ai niin, joo. Piti sanoa semmoinen yllätysjuttu, että meillä on tuolla Jyväskylässä semmoinen Linda Saukko-Rauta, semmoinen piirtäjä, joka seurailee tätä. Heippa Linda. Ja hän tekee siellä semmoisia piirroksia näistä meidän esityksistä. Ja sitten päivän päätteeksi minä esittelen teille sitten, että miten Linda on kiteyttänyt ne meidän sanomiset, tekemiset ja työt piirustuksiksi. Saadaan niistä myöskin muistin virkistystä sitten jatkoon ja ensi vuodelle. Kiitos Maria-Kaisa ja näillä sanoilla varmasti LAPE on avattu, eikö niin? Annetaanko vielä isot aplodit teille?